Miksi meillä on viidakko täällä keskellä pihaa? Homman nimi oli seuraava, että se viereinen koivu oli ilmeisesti salaman takia tai jostain muusta syystä se on koko pitkältä matkalta halki. Ja tää kuusi, mikä tässä nyt on nurin, niin siinä oli oksat pelkästään toispuoleisesti. Ja ne oli tonne taloon päin. Elikkä se olisi jäänyt aika orvoksi tohon, jos toi koivu otettaisiin pois tosta, eikä tehtäisi tälle kuuselle mitään. Ja toisaalta niin on aika isot ja hallitsevat puut, jotka varjostaa tätä pihaa aika kivasti. Ja en mä näistä neulasistakaan kauheasti tykkää. Niin tarkoitus poistaa nämä 2 puuta tästä pihalta. Tänne ei mahu nosturilla, ikävä kyllä. Tänne ei oikein mitään järkevää ollut, niin sain kuulla tämmöstä kaverista, joka kiipeilemällä poistaa näitä puita täältä pihoilta ja kaataa. Niin lähdetään katsoa, miten semmonen homma tapahtuu. Puhuin sille näistä puista, niin sit se vaan, että joo, no mä tunnen kyllä kaveri, joka kiipeilee. Joo. Niin, kyllä. Ihan vartteelta. Joo. Kyllä sanoin, että nyt en kyllä ymmärrä yhtään mitä sä teet. No. Laitan nyt tässä kohtaa itselleni niin kuin se turvanaru. Elikkä mä vien tätä sitten edellä, mä otan tän lyhennän ja otan tän vyötärille roikkuun mukaan, niin mä voin aina ton koukun jossain vaiheessa työntää pidemmälle. Ja sit mulla on tässä sellainen juokseva jarru. Eli se antaa mun koko ajan kiivetä ylöspäin, mutta sit sieltä ei päästä tippuun. Elikkä tää sitten jarruttaa heti noin puolen metrin viive, miten tiukalla saat itsekin aina vetänyt mukaan. Nää on semmosia, mitä jokaiselle kehittyy tässäkin hommassa, vähän semmosia omia. Ja siis onko sulla jotkut tolppakengät vai millä sä niinku? Joo. Nää on nää on niinku sivupiikillä. Elikkä tää piikki, sen varassa nyt lähetään sitten. Tohon puuhun toi piikki aina. Ja elikkä tässähän kun puhutaan siitä sähkömiesten tolppakengästä, niin toimii siinä tolpassa. Mutta kun puu ei oo sorvattu, niin se tolppahan niin kapenee hyvin vähän vaan ylöspäin. Mutta kun sit puu kapenee latvaa ihan reilusti, niin se kenkä olisi jo tosi epäoptimaalisessa asennossa tuolla ylällä, kun se ottaa aina sieltä takaa sen tuen. Niin se on siinä se ero sitten. Kyllä. Länkisääri niinku lappalainen.
on täällä Kotkassa. Mites siellä alhaalla meni? Mikäs tää? Kuusessa onkin oksia aina reippaasti. Niin. Siihen tuli vähän tommoset ratkuset nyt. Joo, mä oon ruukannut ottaa isolla sahalla sit alalla, niin tässä saa leputtaa jalkoja. Joo, kyllä. Honest and true, with prices so fair, for all your standing timber beyond compare. Got trees to sell, a big stand or small. Just give Adam Miller a ring, that's all. He's the finest logger in all the land. From Northwest PA to Ohio's green fields and New York's forests, their prices honest and true. Adam Miller, he'll see your job through. So call him up, winter, spring, summer or fall. 814-208-5219. Joo, mä viritän sen vetonarun nyt tonne ja Okei. otapas tosta vähän nykäisyä, että miten pitää toi. Tulit se hyvin toi koukku. Voit vetää ihan reippaasti. Ei saa käsivoimia irti. Hyvin se on, joo. Joo, ja sitten jos vetäis sitä sinne puu ympäri, kädestä naru, mä puottelen vapaana täältä näitä väärän puolen oksia vähän sen. Joo. Saadaan painopistettä paremmin. Joo. kaatoloven ja nyt voit ottaa koko ajan semmosen pienen takanojapidon. Ja sä voit mennä vaikka vähän eteenpäin, katot, että jos sä horjaat, niin et kaadu sinne naulasten puutten päälle, kun siinä äkkiä voi käydä. Ja sitten ei kovaa nykäisyä missään vaiheessa, otat vaan vedon ja jatkat vetoa. Sitten kun mä vaikka huudan, että irti, niin puotat naruun. Okay. Mutta koitat olla semmoisella tasalla vedolla ja kyttää pian varas, ettei kaadu sinne. Joo.
Nonni. Tää kävi hienosti. Je. On niin hyvää päivää, hyvät jutut ollut. Mä sulle kaatelen nää tolpet.
täydellisemmin enää kaata. Joo, kyllä siellä löytyy pikkuhiljaa näkymätön löytyy. Se sitten mahtuu. Joo. No, se on jokaisella ammattinsa ja osaaminen siihen. Juu. Aika hyvin osu tuohon. Ihan ok. Joo.